No niin, sitten tässä treenataan tämmönen ihan peruspäiväkäsky. Ja sitten on, koska se on aika tylsä temppu sinällään, niin treenataan nyt sitten vielä sen näkemiin. Elikkä se tapa, miten mä koulutan koiran, niin mulla on aina namit käytössä tämmöisissä tempuissa. Ja sitten mä käytän klikkeriä. Mulla on tässä tämmönen kuminauha, jonka mä oon saanut tehdä, että se pysyy tässä mun kädessä, vaikka mä voin välillä puottaa se, jos mä tarvin kättä. Sitten on meidän Hele, joka jo tarjoilee täällä kaikkea, sillä on tää temppu jo opetettu. Niin, päivää. Näin klikataan, tässä on tää valmis temppu. Ja sitten on näkemiin, eli mä vaihan käen näkemiin. Hyvä. Selkeästi kerrotaan koiralle, että mitä siltä halutaan. Hän Helen uskuttelee. Eli mä käytän nyt tällä hetkellä tällaisia tosi kivoja kisoista saatuja nameja, jotka on Helen mielestä, ne haisee tosi voimakkaasti ja ne on tosi rasvasia. Tänne. Ja miten mä lähden opettamaan temppuja koirille, niin mä en ole ihan puhtaasti naksutin kouluttaja ollenkaan, vaan mä otan koiraa ihan reilusti ja autan kuin silloin, kun mä opetan. Päivää. Ja sano heti se tempun nime, että mitä mä siltä haluan. Päivää. Se antaa sitä jossain vaiheessa tarjoamaan ja kun mä pari kolme päivää sitä hiestä, niin sit se tulee ihan päivää. Saa nähdä, miten paljon se hämmentyy nyt, kun mä autan sitä. Päivää ja naksutus. Ei aina kerkeä kaikkea. Sitten sama homma tässä näkemiin jutussa. Mä yleensä vaihan tässä vaiheessa tämä toiseen käteen, niin mulla on kaikki samassa kädessä. Näkemiin. Ja sitten tässä just niin tämä, että tässä tulee koiralle tämä näköärsykekki, että mä vaihdan tämän toisen käen näkemiin, josta se tietää jo, että kumpaa mä pyydän. Näkemiin. Joo, Hele tarjoaa sitä jo niin hyvin. Mutta ei mulla mennyt Helenkään kanssa oikeasti kuin partioralla 2 päivää, että se hokasi. Päivä. Hyvä. Onko meillä vielä yksi tonnamut? Otetaan vielä. Näkemiin. Hyvää. Eli mä voin käyttää sen naksun sijasta ihan vaan sitä hyvää juttua. Hele on jo niin oppinut.